Jumalan rauhaa, ystävät, teille kaikille. Kuuntelin tätä herkkää kokousta ja sen sanomaa, niin entistä lujemmin vain sydämen iskeytyy nuo sanat. Jeesus elää, jotka lukee tuossa ristin alla puhujapöntössä. Jos Jeesus ei eläisi tänä päivänä, niin meidän kokoontumisemme olisi turhaa. Mutta niin monta kertaa olemme sen saaneet kokea, että hän todella elää. En olisi uskossa itse tänä päivänä missään tapauksessa, ellei Jeesus olisi elävä Jeesus ja ellei hän olisi nostanut, kantanut ja pelastanut matkalla tähän asti. Hän on luvannut sen tehdä loppuun asti myöskin. Tältä Raamatusta luen yhden jakeen evankeliumin Johanneksen 10. luvusta jae 10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Valtavia lupauksia Raamatussa tuon elävän Jeesuksen terveiset meille oikein tähän tilaisuuteen tänä päivänä. Saamme iloita siitä, että hän on tullut meidän keskellemme. Se aistitaan tästä ilmapiirissä, mikä on tullut tähän kokoukseen. Ei pyhä henki voi laskeutua, ettei avoimet sydämet aistisi sen läsnäoloa. Hänen läsnäolonsa aistitaan todella voimakkaasti ja väkevästi. Tämä on ollut hyvin erikoinen kokous, tämä alkuosa jo. Tässä on ollut muutamia sellaisia asioita, että ihmettelin hiukan niitä, koska tiedän, mistä aion puhua. Tuo oli tuollainen lähtökohta Raamatusta, jonka luin, mutta varsinaisen tekstin olen saanut laulukirjasta. On se kumma. Minä, joka en ole edes laulaja, niin täytyy laulukirjasta puhua. Ehkä sen takia juuri. Me emme siitä niinkään, mistä sana tulee. Lähtökohta on Jumalalta taivaasta. Kun hän lähettää Pyhän Hengen ohjauksessa sanan ja tehtävät ja johdattaa ihmisiä, niin se on ainoastaan se, mikä on todellista totta tänä päivänä. Puhun sen sanan, mikä olen sydämelleni saanut ihan tästä hengellisestä laulukirjasta. Tämä on laulu numero 316. Jostain syystä sain tämä niin voimakkaasti jo useita päiviä sitten sydämelleni. Tästä on puhuttava. Ja tämä on siitäkin erikoinen paikka, että jo tämä 316, jos tätä ajatellaan, niin laitapa piste tuon kolmosen ja ykkösen väliin. Sitähän tulee sama kuin Johannes 3.16. Onko siinä sitten sitä, että tähän kätkeytyy valtava pelastuksen sanoma ja ne rikkaudet, mitkä Jumala ihmislapselle haluaa antaa? Ehkä mä luen täältä nämä kaksi jaetta vielä Raamatustakin. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Koko Golgatan työ ja tapahtuma viittaa vain siihen asiaan, että Jumala saisi yhteyden meihin ja me saisimme yhteyden häneen. Me emme koskaan saisi yhteyttä Jumalaan, ellei Raamattu ilmoittaisi, että hän ottaa ensin meihin yhteyttä. Niin kauaksi olemme pois poikenne. Mutta kun me olemme kutsun kuulleet, jotka uskossa olemme, niin me tiedämme, hän aloitti sen projektin kutsua pelastukseen ihmisiä. Tässä ensimmäinen jae sanotaan, että tule Jeesuksen auttajan luokse, sinä ystävä maailman, oman sielusi autuuden vuoksi saat ystävän parhaimman, joka syntisi kaikki kantaa, veden vuodatti tähtesi. Levon rauhan hän sulle antaa, kaiken kääntävi parhaaksi. Kun kehotetaan, tule Jeesuksen auttajan luokse. Sehän on suoraan jo lähetyskäskyä. Se on lähetyskäskyssä vain sanotaan niin päin, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Kun tätä ajattelen, niin muistuu mieleeni nuoruudesta, kun olin Ylivainion kokouksessa. Hän aloitti puhettaan. Hän siinä mainitsi tällaisen huvittavan asian.
Hän sanoi julistavansa evankeliumia kaikille luoduille. Ja sitten hän lisäsi, että jos sinä olet tänne tullut ja olet sitä mieltä, että olet lähtöisin apinasta, niin minulla ei ole mitään sanottavaa. Voit mennä kotia heti. Mutta ne, jotka tunnustavat, että ovat Jumalan luomia ihmisiä. Jumala loi ihmisen omaksi kuvauksensa, mieheksi ja naiseksi hänet loi. Ja tänään kun uskomme, niin Jumalalla on paljon meille annettavaa. Hän on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Ja kuten se sanottiin, että sinä ystävä maailma. Maailmassa meillä on vain ystäviä. Vaikka on suuri rikollinen kysymyksessä, tai minkälainen ihminen tahansa, elämän kulussa epäonnistunut, tai viimeisen päälle onnistunut. Ne on kaikki meidän ystäviä. Sellaistahan se on. Raamattu sanoo siitäkin, että eläkää rauhassa kaikkien kanssa, mikä teistä sopii. Ja tässä se on Jumala ihmeellinen hengen vaikutus ja salaisuus. Ystävä maailman, tule tänä päivänä Jeesuksen luokse, selvän ratkaisun kautta. Hän syntisi kaikki kantaa, veren vuodatti tähtesi. Niin tuossa voisimme ajatella, että siinä on oikein se Johannes 13, 16, 17. Ja täällä on jo todistettu tänä iltapäivänä tällaisesta asiasta. Levon rauhaan hän sulle antaa kaiken kääntävi parhaaksi. Voi miten paljon tänä päivänä. Kiitos Jumalalle, että on todistukset todistusten jälkeen siitä, että Jeesus muutti kaiken meidän parhaaksemme sen jälkeen, kun olimme uskoon tulleet, elämän hänelle antaneet tietoisen ratkaisun kautta. Jeesus tekee sen. Vaikka se on hidasta alussa, tuntuu ensimmäisenä päivinä, ettei mitään tapahdu oikeastaan näkyvää, ulospäin tuntumaa. Mutta kuule ystävä, kun vaellat Jeesuksen seurassa muutamia päiviä, viikkoja, kuukausia, ne muuttuvat hiljalleen vuosiksi, varmasti alkaa näkyä. Siellä, missä ihminen on saanut uudesti syntyä ja tulla uskoon, siellä alkaa uusi elämä, on puhjennut. Ja kun se elämä on taivaasta, niin kiitos Jumalalle, ei sitä mikään pysty sammuttamaan. Ei. Kyllä vastustajia vainoa tulee ja kaikenlaista kiusausta, mutta Jumala on voimallinen työnsä tekemään. Muista silloin, kun ystävät maiset sinut jättävät yksin vaan, niin ei syntisten ystävä Jeesus voi jättää sua milloinkaan. Aina kantaa hän käsillänsä, yli vaarojen kuljettaa, kotiin johtaa hän taivaalliseen, oisko ystävää parempaa. Ei totisesti ole parempaa ystävää kuin tällaisen Jeesuksen piirin, kun olemme päässeet. Saaneet sellaisen elämän otteen uskon alkaista ja täyttäjästä, Jeesuksesta, Kristuksesta. Tuollainen asia kuin syntisten ystävä ei jätä milloinkaan. Psalmissa 113, 7 ja 8 jakeetta sanotaan, että hän tomusta nostaa alhaisen. Ja mihin hän nostaa? Ruhtinasten joukkoon. Kiitos Jumalalle. Ei sanota, että kuninkaiden ja kuninkaallisten joukkoon. Se olisi toisarvoinen porukka, jos tällaisen sanoisi. Lyhytaikainen. Pieni pätkä vaellusta, mutta kun on ruhtinaista kysymys, niin on Jumalan ruhtinaista. Niitä, jotka taivaassa tietä kulkevat. Mä kiitän Jumalaa jokaisesta vuodesta, kun uskossa olen saanut olla ja tuntea näitä Jumalan ruhtinaita. Ja sanotaan sellainenkin tavalla, että seura tekee kaltaiseksi. Sen tähden kannattaa liikkua siellä, missä on uskovia ja uskovien yhteydessä myöskin. Kotiin johtaa hän taivaalliseen. Totisesti Jumala johtaa ihmistä maan päällä monissa tilanteissa, monella tavalla, mutta ennen kaikkea hän johtaa myöskin tämän sanansa kautta, ihmeellisen sanan kautta. Tämä on valkeus meidän teillämme. Tie valkenee, kun tällä tiellä kulkee. Se on valtava asia. Se ei ole sitten enää meissä, kun me vain annamme sen tapahtua, niin Jumala tekee sen kyllä. Ja pidämme kurssin siinä kurssissa, mihin olemme lähteneet taivastielle, kun tuli eräänä päivänä. Ulos leiristä käskynyt kuuluu ristin polkua kulkemaan,
vaikka maailma nauraa ja pilkkaa, käy ristiä kantamaan. Niinhän mestarin askeleetkin ulos leiristä kulkivat, vaikka raivoisat kansanjoukot pilkka huutoja huusivat. Ulos leiristä, maailman leiristä. Tämä maailman leiri on tänä päivänä niin sekaisin, että katsoi etään tai länteen, niin ihan on sekaisin kaikki. Sieluvihollinen on tullut tekemään tyhjäksi meidän uskon vaellustamme ja kaikkea tällaista, mutta ei onnistu siinä. Ei, koska Jumala antoi meille oman tahdon. Tahdommeko me seurata Jeesusta vai mitä kulkea elämän tiellä? Jos me tahdomme kulkea taivastietä, niin ei ole henkivalta, ei ole ihmistä, joka voisi meidät tien väliin jättää. Ei, ollenkaan. Hän on tehnyt tämän tien niin ihmeellisesti. Kun mennään ulos leiristä, niin se on se valinnan paikka. Haluammeko kulkea sitä vanhaa tietä, palata sinne leiriin, mistä olemme lähteneet, Jeesuksen veren voiman kautta. Se on ainoastaan mahdollisuus erottautua sieltä maailman leiristä. Mutta kun me teemme omalta puoleltamme tällaisen valinnan, niin on ihmeellinen asia, että Jumala kuljettaa meitä voittosaatossa sen jälkeen. Hebrealaiskirje, jossa mainitaan sellainen asia kuin Mooseksesta, että menkäämme siis hänen tykeensä ulkopuolelle leirin hänen pilkkaansa kantaen ja pilkkaa ja häpeää kantaen. Jotenkin tälleen sanotaan. Ja on se ihmeellinen asia. Kun me teemme tällaisen valinnan omalle kohdallemme, niin hän Jumala johdattaa meitä voittosaatossa sillä viisi, että me saamme uusia ystäviä. Mikä on vanhaa, se on kadonnut, se on mennyt menojaan. Uutta on sijalle tullut. Mäkään olisi koskaan voinut uskoa, että vaikka uskovaan kotiin mäkin sain syntyä, mutta syntiretkille läksin. Ja vasta 28-vuotiaana löysin Jeesuksen. Mutta kun löysin Jeesuksen ja tein sen, että lähdin ulkopuolelle leiri, enpä lähtenyt enää niihin retkille, missä ennen olin aikaani viettänyt. Ei. Kyllä minua sinne pyydettiin ja houkuteltiin monta kertaa, mutta sain Jumalalta sen armon ja voiman, että sanoi, että kuule, en mä enää lähde niille leirille. Mä olen saanut parempaa. Ja sillä tavalla tie on ollut äärettömän rikas hengellisesti. Mulla on ollut kyllä vastoinkäymisiä yllättävän paljon. Mutta mä en niihin katsetta kiinni, enkä luoda ollenkaan. Edessä on ollut kuitenkin sellaista aina kirkkautta, jota ei voi kuvitella. Ne näköalat, mitkä Jumala on uskon kautta Herraan Jeesukseen sydämeeni antanut, niissä on ollut jotain sellaista kestävyyttä, joka on kestänyt kaiken nämä vuosikymmenet, kun elämääni olen elänyt. Vaikka raivoisat kansanjoukot. Kansa raivoaa tänä päivänä meidän ympärillämme. Uutiset, lehdet kirjoittavat siitä, miten kansa oikealla ja vasemmalla raivoaa. On kaikenlaista mielettömyyttä. Mutta me valitsemme Jeesuksen. Olemme valinneet ja emmekä katsonut kantamme muuta missään tapauksessa, koska niin paljon olemme hyvää häneltä saaneet. On tämä niin ihmeellinen asia, ystävät, että miten sen kertoisi sillä tavalla, että se voitaisiin ymmärtää. No ei minä siihen pystykään niin ollenkaan. Mutta mä tiedän, on yksi, joka pystyy. Jumalan pyhä henki pystyy vaikka sopertelevin huulin kertomaan sellaisen asian, joka sydämessä alkaa elää ja muuttuu elämäksi ja toteutuu myöskin arkipäivän elämässä sen jälkeen. Ei se ole puheen loistoa, ei se ole tiedon viisautta, ymmärryksen paljoutta, vaan Jumalan pyhän hengen vaikutus meidän sydämissämme. Se on paljon enemmän. Sitä Jumala haluaa meille antaa, kun häntä seuraamme ja hänen matkaseurueessaan kuljemme. Kyllä totisesti se, mitä olen uskossa oloaikana saanut, se on ollut jotakin sellaista,
jos uudelleen pitäisi mikä päivä tahansa valita, aina valitsisin tämän tien. Se on paljon parempi kuin se vanha tie, jolle tuli tappio tappion jälkeen, ennemmin tai myöhemmin kuitenkin. Jos oli lyhytaikaista iloa, niin onnellinen ihminen on paljon parempi kuin iloinen ihminen. Ilo on sellaista ohimenevää, lyhytaikaista, ja sitä maailma meille tarjoaa. Sillä ei ole perustusta, se ei kestä vaikeiden päivien tullessa. Mutta tämä onnellinen ihminen, kun on uskossa Herraan Jeesukseen, niin siinä on jotakin sellaista, että voi olla, että kyyneleet tulevat silmistä, mutta perustus kestää. Kiitos Jumalalle. Koska usko Herraan Jeesukseen on sellaista, että se ei horju, se ei kaadu eikä vapise missään tilanteessa. Sen tähden ihminen voi olla, uskovainen ihminen voi olla onnellinen, vaikka kyyneleet tulevat ja itkettää. On niin pahoja asioita ehkä elämässä sattunut. Itsestäkin riippumattomia asioita voi olla sellaisia, jotka tulevat arkipäivän keskellä vastaan, mutta perustus kestää ja se onnellinen, sydämessään oleva onnellinen ihminen, se onnellisuus voi kadota hetkeksi tunne-elämässä, mutta niin kuin kuulimme, että pelastus on jotain enemmän ja kestävämpää kuin mikään ohimenevä, kun nämä maailmassa tunteet vaihtelevat. Tässä maailmassa tunteet hallitsevat meitä. Mutta kun olemme taivaallisiin siirtyneet, niin sen jälkeen on usko, joka kestää. Se ei aina tunnustele ollenkaan sitä, mikä tapahtumassa on, vaan katsoo sen yli, mitä tulossa on, mitä taakse on jäänyt. Ja onhan uskovan elämässä valtavasti kaikenlaista ilon aihetta. Sitä on totisesti tänäkin päivänä, vaikka kuinka paljon. Sen tähden täällä sanotaan viimeisessä jakeessa, mieti ystävä, kumpaako tietä sinun kannattaa kulkea. Tässä on sama teksti ihan kuin psalmissa 39 sanotaan, että Herra, opeta minua ajattelemaan loppuani ja mikä minun päivieni mitta on. Totisesti, jos meillä on tuo määränpää selvässä edessä, niin emme me ajattele tämän maailman tarjouksia, mitä meille vastaan tulee. Koska me emme tiedä ollenkaan, mikä meidän päiviemme määrä on. Jos me olisimme kulkeneet vaikka vuosikymmeniä uskossa Herraan Jeesukseen, mutta luopuisimme pikkuisen ennen kuolemaa tai pikkuisen ennen, kun seurakunta temmataan ylös. Kaikki olisi ollut turhaa. Mutta kun Herra opettaa meitä miettimään, mikä meidän päivimme määrä on ja mikä meille on parasta, niin se vie meidät perille totisesti. Kannattaa kilvoitella, kannattaa taistella, pitää suunta, lamppu palaamassa ja meidän heikkoutemme ei koskaan sammuta sitä lamppua, joka on Herran lamppu meidän sydämessämme. Ei. Vain se, että me itse annamme periksi, väärän valinnan kautta lähdemme syntiretkille, siinäkin se on alussa lankeemus vielä. Jumala haluaa antaa aikaa vähän parannuksen tekoon. Jumalan rakkaus on niin suuri, että hän antaa aikaa, mutta jos tuota parannusta ei tehdä, niin se muuttuu sitten luopumuksen tieksi ja luopioksi. Mutta sieltäkin Herra haluaa meitä uudistaa joka tapauksessa. Ja viimeinen ajatus, joka täällä on tällainen, niin. Mutta kuoleman tuolla puolen osat vaihtuvat ihmisten. Tämäkin on sellainen asia, joka on sieltä rankemmasta päästä, kun ajatellaan. Joku oli nähnyt joku aika takaperin sellaisen ilmestyksen. Oli autokolarissa joku perhe. Ja siitä osa, vai kuoliko ne kaikki, en ole ihan varma siitä, mutta osa ainakin kuoli. Niin siinä tuo ilmestyksen näki, että oli henkilö, jonka sielu lähti ylöspäin. Oli henkilö, jonka sielu lähti alaspäin.
hänelle näytettiin tuo tilanne kuoleman jälkeen. Osat vaihtuvat. Vaikka me olisimme minkälaisten kuninkaallisten joukossa, niin osat vaihtuvat sinä päivänä, kun matkantekomme loppuu tässä ajassa. Mutta jos me olemme olleet Jumalan ruhtinaiden joukossa tänä päivänä ja elämämme päättyy vaikka tästä kokouksesta kotia mennessä, niin ystäväni, vielä parempaan edessä. Kiitos Jumalalle. Osat vaihtuvat edelleen parempaan. Paremmasta parempaan mennään vaan. Kun taivaaseen kuoleman tai seurakunnan ylösnostun jälkeen tapahtuu tällaisia asioita. Ennen kuin hiljennemme rukoukseen, niin mä haluaisin tällaisen asian tuoda seurakunnalle. Meillä on presidentti vaihtunut ja meillä oli hyvä residentti Niinistö. Nyt meillä on Stubb. Tähän tietääkseni kummallakaan ei ole asiat kunnossa Jumalan kanssa. Jumala sen tietää, en minä ole heidän tuomarinsa, mutta kun hedelmää tarkkaillaan, niin epäilyttää tällainen asia. Enkä siihen kajoa sen enempää. Mutta tiedän sen, että seurakunnat rukoilivat, kun oli residentin vaalikysymyksessä. Pyysivät sitä, että Jumala tarttuisi asioihin, pistäisi oikean miehen ruoriin. Ja nyt on sellainen asia, mä kuuntelin noita Kultaranta-keskusteluja ja kaikkea sen, kaikki oikeastaan mitä sinä kahtena päivänä tapahtui. Ja nyt keskusteltiin tässä vaiheessa sellaisestakin asiasta, että miten erilaisia ovat nämä residentit. Niinistö oli aikansa kasvatti. Hän oli juristi koulutukseltaan. Hän toi asioita esille sillä tavalla, että maallikko ei tahtonut ymmärtää aina, mistä on kysymys, niin kuin juristit puhuvat. Stubb sanoo, justiin niin kuin asia on, ei kenellekään epäselvää oli, mistä asiasta kysymys tahansa. Minä en tiedä hänen varsinaista koulutustaan, mutta ei ainakaan tietääkseni juristi ole. Ja silloin kun Stubb valittiin residentiksi ja hän piti ensimmäistä puhettaan, Stubb, niin mä kuuntelin tuota puhetta ja minulle sanottiin tällaiset sanat. Tällä miehellä on kaksi ominaisuutta, jotka tulevat myöhemmin näkyviin. Ja ne ovat Suomen kansan parhaaksi. Ei hän ole uskonnollinenkaan ihminen nähtävästi. Mutta Jumala käyttää tällaisia silloin, kun hän on kuullut kansansa rukouksen. Ja nyt meidän tulee rukoilla näiden molempien residenttien puolesta, että he tulisivat uskoon. Mutta kiittää Jumalaa siitä, että Jumala antoi tällaiset meidän kansallemme. Niinistö oli sellaisen ajan residentti, niin kuin nyt tiedämme jo sen olevana, kun se kausi on takana. Mutta Stubb on tulevaisuuden ajan residentti. Ja hän tulee tekemään ne tehtävät, mitä Jumala on hänelle suunnitellut, olkoon hänen Jumalasuhteensa mikä tahansa, koska Jumala on kuullut kansansa rukouksen ja Jumalalla on hyvät ajatukset Suomea kohtaan. Vaikka meille tulee kuritusta, niin Jumala on valmistanut pääsyn meille siitä ja sen tähden saamme kiittää Jumalaa. Aamen. Sydämessäsi tiedät, ystäväni. Tämä kirja sanoo Pietarin kirjassa, että me olemme uskoon tulleet tämän elävän ja pysyvän Jumalan sanan kautta. Mikä on suhteesi tällaiseen kirjaan? Jumala kutsuu pelastukseen tänä päivänä. Kuka oletkin? Täällä saattaa olla useampia henkilöitä, joita Jumala kutsuu tänä päivänä. Tule Jeesuksen tykö nyt, kun kuulet kutsun. Jeesus kutsuu. Älä lähde pois tästä salista ilman henkilökohtaista uskon ratkaisua. Minä olen joutunut tällä tavalla tekemään kerran omassa elämässäni. Sen tähden tiedän, että tämä on
varma tie. Sielunvihollisen ote lipeää tässä tilanteessa. Nyt on aika tulla Jeesuksen tykö. Nyt on pelastuksen päivä. Pelastuksen päivä on siitä merkillinen, että se on ainutkertainen. Ainutkertainen tämä päivä. Tänä päivänä, jos kuulet kutsun, tulee Jeesuksen tykö. Siinä tapahtuu sellainen perustavaa laatua oleva sydämen tilan muutos omalla kohdallasi. Ei tarvitse uskotella, että olenko uskossa. Hän antaa pelastusvarmuuden sydämeen. Meidän henkimme alkaa todistaa Jumalan hengen kanssa siitä, että olemme uskossa. Ja siinähän se varmuus juuri on. Siitä tulee se rauha, lepo ja ilo. Mutta jos olet kadottanut tämän rauhan, levon ja ilon oltuasi uskossa, nyt ei sinulla sitä ole. Yksi asia, mikä tämän pelastusvarmuuden kadottaa elämästä, on se, ei kuljeta ulkopuolella tämän maailman leirin. Mutta jos me kuljemme ulkopuolella tämän maailman leirin, niin meillä on varmasti hengen todistus sydämessämme siitä, että olemme uskossa. Jos olet tällainenkin henkilö, niin tule esille. Rukoillaan puolestasi uudelleen. Saat tuon. Se on samanlaisen parannuksen teon kautta. Haluat pysyä ulkopuolella maailman leirin, kulkea uskovien yhteydessä. Se on se parannus sinun kohdallasi, joka usko on kylmentynyt. Jumala on nähnyt kätenne. Täällä on noussut monia käsiä. Nyt Jumala haluaa koskettaa ja kohdata. Olkaa siinä, missä olette, missä istutte. Kuule, Jumala on henkensä kautta teidän tykönänne, koska hän rakastaa. Hän haluaa uudistaa. Hän haluaa tehdä sen, mitä sydämenne kaipaa. Hän haluaa antaa parasta, mitä hänellä on. Pelastusvarmuuden ilon ja rauhan sydämeen. Kiitos Jumalalle. Jeesus elää. Näin on kirjoitettu tuossa puhujapöntössä. Jeesus elää. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet elävä persoona, Jumalan poikana meidän keskellämme. Kiitos, että kosketat pyhän hengen läsnäolon kautta sillä tavalla, että kenenkään ei tarvitse lähteä tyhjänä pois, vaan Herra, me saamme sen, mitä tarvitsemme. Jeesus, kiitos, että siunaat näitä ystäviä, jotka ovat kätensä kohottaneet tänä armonpäivänä. Jeesus rakas, kiitos, että olkoon se sielun hengen tai ruumiin alueella olevaa tapausta ja tapahtumaa, niin sinä olet auttava Jumala. Kiitos Jeesus, ylistys, ylistys Jumala, kiitämme ja palvomme sinua. Oo Jumala, kaikin mahdollisin tavoin, kiitos, että henkesi liikkuu tässä salissa. Oo Jeesus, Jeesus rakas, halleluja. Ole turvallisella mielellä. Jumala sen teki. Saat olla pelastettu Jumalan lapsi. Herra, mä käännyn vielä sinun puoleesi. Herra, sä sanonut sanassasi, että se, että sinä parannat sairaita, Herra, se on todiste siitä, että sinulla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Herra, vahvista sanasi sen kautta, että kosketat. Jeesus rakas, se on sinun kosketuksesi, se on pyhän henkesi vaikutus ihmisruumiissa ja sairausvoimat väistyvät. Kiitos tuosta vapaudesta, kiitos voitosta, jonka sanasi lupaa. Me kuljemme tätä parantumisen tietä sen tähden, että sanasi sen meille lupaa ja sinä sen teet. Meille on vain annettu tehtävä julistaa tätä asiaa, rakas Jeesus. Kiitos, että käyskentelet oikein. Henkilöltä henkilölle, auttaen ja koskettaen, tietää tarkalleen, mitä me tarvitsemme itse kukin. Rakas Jeesus, kiitos, että et kulje kenenkään ohi, vaan annat juuri sitä, mitä sydän kaipaa. Me kiitetään siitä, että sinä olet rikas antaja kaikille, jotka sinua avuksi huutavat. Halleluja. Huuto tai hiljainen huokaus
Molemmat kohoavat valtaistuimen tykö, kun se tulee sydämen kaipuusta ja pyynnistä. Rakas Jeesus, kiitos, kiitos, kiitos. Yli enkelin ääni jo vihdoin ilmoittaa, aika tullut on. On morsian valmistettu, halleluja. Halleluja. Veri Jeesuksen merkkinä otsassansa on Herran omilla. Saapu Messias päällä pilvien, näin omansa noutamaan. On kotona vihdoin ja ymmärrän, on matkani pää nyt tää. Keskellä.